Missä on tällä hetkellä Suomessa suurimmat puurakentamisen esteet? Tahtotila. Usko siihen. Pelko. Siinä semmoisia ihan perusasioita. Mä oon sanonut, että monelle, että ei tarvitse pelätä kenenkään, että se bisnes häviää. Jos sä teet tällä hetkellä perusbisnestä rakentamisen puolella betonirunkoisista tai teräsrunkoisista aloista, jos me vaihdetaan se materiaali puuksi, ei se volyymi häviä mihinkään. Se vaan niissä samoissa tehtaissa, niin se materiaali, mitä käsitellään, niin se muuttuu puuksi. Mutta edelleen niin kerrosneliöitä menee saman verran. Mut se vaan, että mä henkilökohtaisesti haluan olla mukana pelastamassa tätä maapalloa. Ajattelen omia lapsia ja tulevia, toivottavasti tulevia lapsenlapsia, että heilläkin on mahdollisuus elää ja nauttia tästä maapallosta ja luonnosta. Onko puun ekologinen kilpailukyky tulevaisuudessa sen tärkein valtti? Kyllä, varmasti näin, mutta että mä näen sen asian aika paljon laajemmin, nimenomaan siinä, että me ylikulutetaan maapallon luonnonvaroja tällä hetkellä ja rakentamisen sektori globaalisti, niin sehän käsittää yli puolet siitä luonnonvarojen kulutuksesta. Ja kaikki me tiedetään, että tällä hetkellä kulutetaan niin paljon, että 2030 tarvitaan 2 maapalloa. Jos me ei tehdä nyt jotakin, niin se on katastrofi. Se ei tunnu täällä meillä Suomessa, kun meillä on tilaa ja luontoa ja näin. Mutta tuo globaalisti tasapainotettuna nämä asiat, niin pahalta näyttää. No, onko nämä riittäviä toimenpiteitä, mitä nyt Suomessa myös valtiovallan puolelta puurakentamisen edistämisessä tehdään? Kyllä mä uskon, että näin, juuri näin on. Ja materiaalitehokkuus 2017 määräyksiin, niin se on yksi ratkaiseva muutos, mikä tulee. Onko meillä puurakentamisen osaajia, suunnittelijoita, toteuttajia, tekijöitä? Osaajia on pieni joukko, että päivitystä tarvii kautta linjan koko rakennusala tietotaidossa ja sitä Woodpulliksessa nimenomaan tehdään, että meillä on se suunnittelusta lähtee se osaaminen ja se opetus tehdä se koko prosessi, että käydään läpi arkkitehtien kanssa, insinöörien kanssa, että mitä se puurakentaminen on ja mitä tämmöinen nykyaikainen tuotantoteknologia, niin mitä se mahdollistaa ja mitä me voidaan tehdä. Että se niin kuin, kun opiskelijat meillä on ollut, niin ne on aina sanonut, että vau, wow, että tätä se pitäisi olla heillä se opetus. Että tämä niin kuin avaa heidän silmät näkemään asiat ihan toisella lailla. Että kyllä, siis tarvitaan koulutusta ja opetusta.